Voisi olla tuolla toimi vähän menevämpää musaa. Mistä mä oon? Miks mä näytkyn tälleen? Hei! Anteeks, tiedätkö sä missä mä oon? No tee jotaki! Häh? Tee jotaki, se on sun vuoro! Ja ketä helvetti te ootte? Itkö muista meitä? Vai etkö muista edes nimeäsi? Ei vittu taasko se alkaa. Hänen keksintö oli juoda se 200 litran kesken käynyt kiljupanos viimeiseen tippaan. Älkää huoliko, mä oon kunnossa. Lyö jo! Häh? Lyö jo! Mitä? Se on sun vuoros! Millä? Ei mulla ois asetta, toisin kuin teillä! Sinä olet munkki. Ja munkit käyttävät myrkkiään. Jaa. No perkele. Inä paskaa. Mitä vittua? Et tietenkään tiennyt, että iskusi eivät tehoa lentäviin zombeihin. No nyt kun otit puheeksi, niin en. Niin tehoavat vain miokat sekä tuliaseet. Mitä vittu tää nyt tuli? Aivan, niin tietenkin. No niin, tuuppa pois sieltä, älä talolla itse maalitaulu. Onko se nyt mun vuoro taas? Ei. Se on minun vuoro. Kuulet sä mua? Joo, mut miksi me pystytään puhumaan telepatian voimalla? En mä tiedä. Meidän käsikirjoittaja on ihan paska. Niin on. Anna mennä! En mä. Anna mennä! En mä halua lyödä ketään. Siellä olis tunnit ja kaikki. Käyttämässä sitä kupolia tuolla kepillä. Turpas kyllä. Ja sitä paitsi rekkalapin varrella. Näittekö te? Mä osuin. Tunne vittuu se väline, kun sä softlockaat meidät kaikki. Mitäs sitten? Valmistaudu. Mihin? Älä huoli, minä hoivaan haavasi. Kiitti. Jää. Toisaalta, kyllä vähän mieluummin tässä makoilen kuin pompi kuin aropu. Älä huoli, minä huivaan turpasi. Ei mitään helvettiä, miksi se lyö koko ajan mua? En tiedä, mutta vaistuu tuosta vihollisesta, että se hyökkää kohteisiinsa täysin päämäärättömästi, joka tarkoittaa sitä, että sillä on 25% mahdollisuus hyökätä juuri sinua.
ja meitä on 4, joka tekee siitä 100-prosenttisesti varmaa. Älä saatan. Meni nyt vittuun siitä! Eikö täällä ole mitään kykyä suojella mua? On, mutta Tampi ootit ne pois, koska piti kehittää muita kykyjä. No, käyttäkää sit jotain edes, että mä pääsen pois täältä! Mä olisit heti sanonut. Vittu sattana! Helvettiä! Oi helvetin perse!